Ja meidän päivän ensimmäinen puhuja, hän on markkinointiviestinnän huippuammattilainen, liikkeenjohdon konsultti ja erittäin menestynyt liideri Zinzidon liiketoiminnassa. Tervetuloa Katri Kääriä. Mikä tekee yrityksestä kiinnostavan? Jos me arvioidaan mitä tahansa yhtiötä ja mietitään, että onko se aidosti kiinnostava bisneskeissinä, sijoituskohteena, ehkä yhteistyömahdollisuutena, niin meidän on hyvä lähestyä asiaa muutaman eri näkökulman kautta. Ensinnäkin se ratkaisee todella paljon, että onko sillä yhtiöllä kirkas visio. Onko aidosti näkemystä asioista ja miltä se iso kuva näyttää? Minkä takia se yhtiö on olemassa ja minne se on menossa? Pelkkä visio ei kuitenkaan riitä, vaan markkinoilta täytyy löytyä myös kysyntää. Täytyy olla joku olemassa oleva ongelma, joku haaste, mihin ihmiset kaipaa ratkaisua. No sitten toki täytyy tietenkin löytyä myös se ratkaisu. Ja täytyy pystyä jollain tavalla todistamaan, että se aidosti toimii ja ratkaisee sen olemassa olevan ongelman. On tietenkin kiinnostavaa myös miettiä, että miltä näyttää markkinatilanne. Onko se markkina riittävän suuri ja aidosti kiinnostava? Ja minkälaista kasvupotentiaalia siihen liittyy? Myös liiketoimintamalli ratkaisee paljon. Eli pystytäänkö toimiin tehokkaasti, tuloksellisesti, miten joustava se toimintamalli on ja kestääkö se esimerkiksi tällaisia koko maailmaa myllääviä poikkeustilanteita ja haastaviakin aikoja. Todelliset menestystarinat syntyy siitä, että meillä on tarjota jotain aitoa kilpailuetua. Ylivoimainen tuote, tehokkain jakelukanava, todella vahva brändi tai jotain muuta, millä pystytään aidosti erottumaan. No, ilman oikeita ihmisiä ei hyväkään business lennä. Eli kannattaa olla tarkkana myös sen suhteen, että minkälainen on yhtiön johto ja muut avainhenkilöt, ja minkälaisella osaamisella ja arvopohjalla sitä toimintaa pyöritetään. Numerot ei valehtele. Eli jotta jokin yritys on aidosti kiinnostava, niin sen täytyy pystyä myös kasvamaan ja kehittymään ja tekemään tulosta. Eli kannattaa katsoa, miltä ne luvut ihan oikeasti näyttää. Entä tulevaisuus? Ollaanko niin sanotusti auringonlaskun alalla vai vasta pääsemässä vauhtiin? Mä tuun avaamaan seuraavaksi. Johdatan teidät tutustumaan Zinzidoon nimenomaan näiden näkökulmien kautta. Zinzido on globaalisti toimiva suoramyyntiyhtiö, jonka päätuotesegmentti on testipohjaiset ja luonnolliset hyvinvointituotteet. Zinzido omistaa koko tuotantoketjunsa ja yhtiö on listattu Nasdaq First Northiin. Zinzidon kansainvälinen laajentuminen on tällä hetkellä todella kovassa kasvussa. Ja tällä kartalla näkyy violetilla ne 37 markkinaa, joilla me ollaan toimittu jo pidempään, mutta uusia maita aukeaa jatkuvasti. Nämä vaalean harmaat maat on niin sanotussa soft launch-vaiheessa, ja ihan viime vuoden lopulla avattiin näiden lisäksi 60 muuta maata niin sanottuun pre-launch-vaiheeseen. Mitä tämä ihan käytännössä tarkoittaa, niin sitä, että tällä hetkellä meidän tuotteet liikkuu jo todella laajalti eri puolille palloa. Zinzido pitää huolta korkeista standardeista ja hyvästä ja eettisestä liiketoiminnasta kaikilla markkinoilla, joilla se toimii. Eli kuulutaan paikallisiin asiakkuusmarkkinointiliittoihin, jotka valvoo suoramyyntitoimialaa. Tästä esimerkkinä Suomen asiakkuusmarkkinointiliitto, joka palkitsi Zinzidon vuoden suoramyyntiyhtiönä juuri reilu vuosi sitten. No, me puhuttiin vision ja mission merkityksestä, ja Zinzidolla ne kiteytyy näihin sanoihin. Me halutaan inspiroida muutosta elämässä terveyden ja talouden saralla olemalla maailman asiakasystävällisin suoramyyntiyhtiö. Jos me katsotaan ajassa vähän taaksepäin, niin kaikki alkoi kupposesta hyvää kahvia. Ja tarina jatkuu kohti miljoonan asiakkaan rajapyykkiä.
Tässä on paljon pientä pränttiä, ei hätää. Koko historiakatsaus kokonaisuudessaan löytyy muun muassa Zinzino vuosikertomuksesta sekä meidän verkkosaitilta osoitteesta zinzino.com. Sieltä sivun alalaidasta Me olemme ja matka. Niin käykää lukemassa sieltä vielä tarkemmin. Mutta Zinzinon tarina alkoi siis vuonna 2005, kun tunnettu belgialais-ranskalainen luksuskahvitalo Rombouts Malongo mietti laajentumista pohjoismaisille markkinoille, joilla kahvin kulutus on varsin merkittävää. Ja he etsi tehokasta jakelukanavaa tänne Pohjolaan. Se tulos, mitä Rombouts Malongo sai aikaan yhdessä Zinzinon kautta Pohjoismaissa ja Baltiassa, oli niin merkittävää, että muutamaa vuotta myöhemmin norjalainen tutkimusyhtiö Bioactive Foods otti yhteyttä ja kysyi, että hei, olisiko toi sama mahdollista tehdä myös tällaiselle testipohjaiselle terveys- ja hyvinvointikonseptille. Vuosi 2012 oli uuden aikakauden alku, ja siitä alkoi Zinzinon transformaatio terveys- ja hyvinvointiyhtiöksi. Vuonna 2014 soitettiin kelloja Tukholmassa Nasdaq First North-listautumisen kunniaksi. Ja viimeiset vuodet on ollut aivan valtavan voimakkaan kansainvälisen kasvun aikaa ja vauhti sen, kun kiihtyy nyt, kun laajennetaan Euroopan ja Pohjois-Amerikan lisäksi muun muassa Aasiaan, Etelä-Amerikkaan ja Afrikkaan. Tänä päivänä Zinzion tosiaan omistaa koko tuotantoketjunsa, eli me pystytään turvaamaan tuotteiden puhtaus, eettisyys ja korkea laatu, ja lisäksi skaalaamaan tuotantoa globaalin kasvun myötä. Meidän testipohjaiseen tuotekonseptiin liittyvä analytiikka me hankitaan ostopalveluna yhdeltä maailman arvostetuimpiin kuuluvista huippulaboratorioista. Eli yhtiön standardit on tosi korkeat sekä omalle toiminnalle että yhteistyökumppaneille. No, minkälaisia ongelmia Zinzino sitten on ratkomassa? Tässä on muutamia merkittäviä globaaleja megatrendejä, joiden äärellä me toimitaan hyvin vahvasti. Terveys ja hyvinvointi kiinnostaa maailmanlaajuisesti aivan valtavasti, ja se kenttä on myös isossa murroksessa. Samanaikaisesti yrittäjyys on vahvassa kasvussa, kun monet ihmiset kaipaa toisaalta vapautta, toisaalta lisää taloudellista turvaa näinä epävarmoina aikoina. On entistä tyypillisempää, että on jonkinlainen side hustle, sivubisnes, ihan siinä päivätöidenkin ohella, ettei kaikki munat ole samassa korissa. Toisaalta yksi esimerkiksi milleniaalisukupolvessa, mutta toki myös muissa ikäryhmissä korostuva trendi on se, että halutaan tehdä aidosti merkityksellistä työtä. Me tullaan puhumaan näistä kaikista vielä lisää tänään, mutta jos me otetaan ensimmäisenä tuo terveys, niin mitä se oikeastaan tarkoittaa? Maailman terveysjärjestö WHO määrittelee terveyden näin. Terveys on täydellisen ruumiillisen, henkisen ja sosiaalisen hyvinvoinnin tila, eikä ainoastaan taudin tai raihnaisuuden puuttumista. Maailma onkin siirtymässä vahvasti pelkkien sairauksien hoitamisesta entistä enemmän sinne terveyden edistämiseen, ja tällainen muutos tarvitsee tuekseen lääketieteelliseen näyttöön perustuvia konsepteja. Meidän fyysisen hyvinvoinnin tärkeimmät kulmakivet on ravinto, liikunta, lepo ja palautuminen. Ja osa näistä on vähän helpommin mitattavissa, osa vähän hankalammin. Mutta sairaalamaailmassa on paljon teknologiaa, muun muassa laboratorioteknologiaa, jota voidaan soveltaa ja hyödyntää hyvinvoinnin mittaamisessa. Ja näin voidaan tulla tähän isoon markkinaan näyttöön perustuvilla konsepteilla. Mitä ravintoon tulee, niin ei ole välttämättä aina ihan helppoa saada lautaselta ihan kaikkea, mitä meidän keho tarvitsee voidakseen hyvin. Ja sen takia aika monet meistä täydentääkin omaa ruokavalioa joillakin vitamiineilla tai muilla ravintolisillä. Mutta tarvitaanko niitä oikeasti? Toimiiko ne aidosti? Ja mistä me voidaan se tietää? Mä oon itse uskonut aina enemmän dataan kuin mutuun. Ja sen takia tällainen tieteeseen ja tutkimukseen pohjautuva lähestymistapa oli se, mikä kolahti. Ei tarvi olla enää siellä arvailun maailmassa, vaan voidaan pohjata meidän valinnat tieteelliseen näyttöön. Ravintolisämarkkina on globaalisti ihan valtava, ja se myös kasvaa todella hurjalla vauhdilla. Nyt on aika disruptoida sitä markkinaa ja tuoda sinne tieteelliseen näyttöön pohjautuvia konsepteja ja ravistella koko alaa.
Zinzidon brändin ytimessä onkin nimenomaan tiede- ja testipohjaisuus, pohjoismaisuus, korkea laatu ja puhtaus ja luonnollisuus. Zinzidon tuotteita tullaan käymään tarkemmin läpi seuraavassa puheenvuorossa, mutta meidän päätuotehan on ollut alun perin apteekkijakelussa. Mutta eihän ihmiset mene apteekkiin vaaliakseen terveyttä, vaan sinne mennään reseptikourassa tai pääkainalossa, minkä takia meidänkin Balance Oil on siirretty apteekkijakelusta verkkokauppajakeluun, koska se on niin paljon tehokkaampaa. Eli hyödynnetään modernin suoramyynnin malleja oikean kohderyhmän, eli omassa terveydestään kiinnostuneiden ihmisten tavoittamiseksi. Ja miten me tehdään se niin yhdistämällä verkkokauppa ja henkilökohtainen palvelu? Mitä tästä seuraa? Niin Zinzidon luvut osoittaa, että erittäin korkea asiakastyytyväisyys ja todella hyvä asiakaspysyvyys. Tällainen globaali verkkokauppaan pohjautuva liiketoimintamalli on täydellinen esimerkki yhdestä tämän päivän merkittävästä ilmiöstä, eli alustataloudesta. Yrittäjyydestä kiinnostuneille ihmisille tämä on täydellinen alusta lähteä kokeilemaan yrittäjyyttä riskittömästi, osa-aikaisesti, sivutoimisesti. Toinen kollega tulee hetken päästä avaamaan tarkemmin, että mitä tämä käytännössä tarkoittaa. Mutta esimerkiksi omalla kohdalla tällainen kahden pienen tyttären äitinä, kilpaurheilua harrastavana ja kuitenkin myös työhöni todella kunnianhimoisesti ja suurella intohimolla suhtautuvana ruuhkavuosiarjen eläjänä, on ollut itse ihan häkeltynyt siitä, että miten upeita tuloksia tällä mallilla on ollut mahdollista saavuttaa näinkin kiireisessä elämäntilanteessa. Todella merkittävässä roolissa minkä tahansa yhtiön menestykselle on taustalla vaikuttavat ihmiset. Ja Zinzinoa johdetaan todella vahvalla ammattitaidolla ja suurella sydämellä. Mä oon itse tavannut suurimman osan näistä henkilöistä. Ja täytyy sanoa, että Zinzidon perustajat Hilde ja Örjan Seele on ihan mielettömiä visionäärejä. Toimitusjohtaja Dag Berihain Pettersen luotsaa toimintaa todella hyvällä otteella. Ja koko operatiivinen johto on muutenkin aivan huipputyyppejä. Meidän tieteelliset neuvonantaja tukee vahvasti firman tuotekehitystä. Ja sitten ollaan tietenkin me itsenäiset partnerit, jotka ollaan käytännössä Zinzidon markkinointikoneisto ja viedään viestiä eteenpäin eri puolilla maailmaa. Omalta osaltani olen seurannut tämän yhtiön kehityspolkua viimeisen 5 vuoden ajan. Ja täytyy sanoa, että tällaisen viestinnän ammattilaisen ja liikkeenjohdon konsultin näkökulmasta se tapa, jolla firma on palveluitaan kehittänyt ja vienyt kasvustrategiansa eteenpäin, ja se arvopohja, jonka päälle kaikki rakentuu, on ollut ihan poikkeuksellisen upeaa seurattavaa. Ja tällainen vahvasti pohjoismaisilla arvoilla johdettu eteenpäin katsova yhtiö, tämä herättää todella suurta mielenkiintoa myös maailmalla, josta hyvä osoitus onkin Zinzidon kasvuvauhti. Eli perustamisesta saakka ollaan kasvettu 2-numeroisilla kasvuprosenteilla. Ja nyt viimeiset vuosineljännekset ollaan oltu hyperkasvuyhtiö. Eli hyperkasvusta puhutaan silloin, kun yhtiö kasvaa yli 40% vauhdilla. Ja Zinzidon tammikuussa julkaisemien alustavien lukujen mukaan Zinzidon liikevaihto kasvoi viime vuonna peräti 48% verrattuna edelliseen vuoteen. Vuoden 2020 vahvistettu tulos julkaistaan helmikuun lopulla. No, sijoittajille on myös kerrottu rohkeat kasvutavoitteet. Eli kun tänä päivänä yhtiön globaali asiakasmäärä on reilut 350 000 asiakasta, niin vuonna 2025 on tavoitteena rikkoa jo 1 000 000 asiakkaan raja. Siitä 10 vuoden päästä tavoitteena on 20 miljoonaa asiakasta, ja vuonna 2050 peräti 100 miljoonaa asiakasta. Ja miltä tämä näiden tavoitteiden mukainen kehitys näyttää? Niin ei yhtään hullumpi kulmakerroin. Sanoisin, että jos tämä käyrä näyttää hyvältä ja kokonaisuus vaikuttaa muutenkin kiinnostavalta, niin saattaapi olla aika loistava ajatus hypätä liikkuvaan junaan. Jos me vielä kerrataan lyhyesti, niin Zinzidon visiona on inspiroida muutosta elämässä terveyden ja talouden saralla olemalla maailman asiakasystävällisin suoramyyntiyhtiö. Ihmiset haluaa olla terveitä ja voida hyvin, ja
me pystytään tarjoamaan hyvinvoinnin tueksi testipohjaisia ratkaisuja, jotka tutkitusti toimii. Nämä on maailmanlaajuisia trendejä ja ravintolisämarkkina on miljardibisnes, jota Zinzin on nyt ravistelemassa uudenlaisella lähestymistavalla. Zinzin liiketoimintamalli yhdistää verkkokaupan ja henkilökohtaisen palvelun parhaat puolet, ja näin ollen tarjoaa myös tosi mielenkiintoisen alustan joko sivutoimisille tai päätoimisille yrittäjille. Kaiken kaikkiaan meille tuo kilpailuetua nimenomaan se yhdistelmä, että taustalla on vahvoilla pohjoismaisilla arvoilla johdettu ruotsalainen pörssiyhtiö. Meillä on tieteeseen ja tutkimukseen perustuvat hyvinvointituotteet ja jakelukanavana globaali verkkokauppa. Yhtiön avainhenkilöt on todellisia ammattilaisia ja tämä meidän itsenäisten edustajien yhteisö on tiivis, aktiivinen ja innostava. Zinzin on kasvanut koko historiansa ajan kaksinumeroisilla kasvuprosenteilla ja nyt ollaan virallisesti hyperkasvuyhtiö. Ja yhtiöllä on myös todella kunnianhimoiset rohkeat tavoitteet, eli ollaan menossa kohti 100 miljoonaa asiakasta ja on myös selkeä suunnitelma, miten se tehdään. Nyt jos miettii, että onko tämä kiinnostava yhtiö ja onko tässä mielenkiintoinen business case, niin mä sanoisin, että jatkoon. Kiitos.